Tässä hotellissa on oma burgeripaikka, irlantilainen pubi, oma yksityinen ranta ja lasten kerho, johon lapset voi jättää pareksi tunniksi hoitoon. Ja tietenkin videon lopussa kerron, paljonko tämä hotelli maksoi meille viikoksi huhtikuussa. Ja tämä siis ei ole tyypillinen turkilainen hotelli. Kaikki on uutta, modernia ja ilman turhaa pramailua. On oma erillinen ranta, rauhallista, kaunista ja ilman ruuhkaa. Hotelli on uusi, kaikki näyttää tuoreelta. Lisäksi täällä on lämmitetty uima-allas, mikä on tosi tärkeä siis keväällä. Ja jos et halua vain loikkoilla, niin täällä on paljon tekemistä. Pöytätenis, lentopallo, aamuisin on jogaa, vesipallo, dartsia ja paljon muuta. Ja yhtenä päivänä päästiin kokeilemaan suuplautailua. Tämä oli meikäläisellä ensimmäinen kerta ja yllättävän rankkaa. Ja siis lapsilla on ihan oma maailma, iso ja monipuolinen leikipaikka sekä lasten kerho, johon voi jättää lapset turvallisesti pareksi tunniksi ja lähteä itse rentoutumaan rauhassa. Lisäksi löytyy myös oma lasten vesipuisto. Ja illalla on oma showta ja ohjelma ja sen jälkeen aukeaa irlantilainen pubi sekä disco. Ruoka tässä hotellissa oli jotain uskomatonta. Valikoima on todella paljon ja syödä voi niin paljon kuin haluaa. Myös alkoholi ei ole paikallista, vaan tarjolla on laadukkaita tuontijuomia. Tämä oli kyllä paras hotelli, missä me ollaan Turkissa oltu. Tällä pystyy sekä rentoutumaan että tekemään aktiivisesti asioita ja lapsillekin on paljon tekemistä. Ja huhtikuun toisella viikolla hotelli maksoi meille 1260 8 yöksi. Kommentoi alle, ootko koskaan ollut näin siistissä hotellissa?